Heippa löylö. Tervetuloa Tube-uutisiin. Viime viikolla tosiaan meidän kuvaajamme lopetti erinäisistä syistä johtuen. Onneksi meidän tuottajamme oli niin kekseliäs, että tajusi, että tuon kameran voi laittaa vaan tuolla jalustalle ja joku vaan painaa rec-nappulaa. Nähän tämä asia toimii erittäin hyvin. Läppäri on vieläkin rikki, niin luetaan tästä tosi tyylikkäästi paperilta nämä asiat. Tässä meidän saattaa tulla tuommoisia porailuääniä johtuen siitä, että SKH-isännöinti on niin saatanan hyvä yritys ja meillä on niin saatanan hieno tilanne ja kaikki on niin helvetin hyvin. Okei, pitäisi varmaan näitä uutisiakin tässä jatkaa. Libresse maksoi Soikulle siitä, että hän puhuu muutaman minuutin kuukautisista. Tällä kertaa päätämme poikkeuksellisesti tehdä argumentointianalyysin Soikun videosta. Apuna meillä on argumentatiivisen retoriikan asiantuntija Juhana Korkki. Ja ensin teemme Soikun väitteestä modus ponens -kuvion. Premissi 1. Menkoista ei puhuta. Premissi 2. Se, mistä ei puhuta, on tabu. Johtopäätös. Menkat on siis tabuaihe. Ja Soikun deskriptiivinen väite kertoo meille, miksi aihe on yhä tabu. Mutta ainakin tänä päivänä, okei, niistä puhutaan, meille kerrotaan aikaisin koulussa, mutta silti musta tuntuu, että se on vähän tabu. Soikun ensimmäinen ajatuskoe on nolotilanne, jossa kotipileissä haetaan vaihdettava tamponi ja kaikki huomaa sen. Soikku kertoo, miksi kyseessä ei ole nolotilanne. Tässä tilanteessa ei ole mitään noloa. Siinä ei ole mitään erikoista ja tuskin ketään kiinnostaa, onko sulla menkat vai ei. Asiantuntijallemme jäi epäselväksi, missä kohtaa tässä väitettä on perustelu. Käytännössä lauseessa on vain 3 toteamusta eikä missään todeta, miksi kyseessä ei ole nolotilanne. Hämmentävästi Soikku kuitenkin toteaa, että jos myyjänä on joku sope jäpä ja ostat siteitä, niin se on noloa. Asiantuntijamme ei ole varma, miksi Soikun mielestä tämä juurikin on noloa. Jos myyjänä on joku söpö jäpä ja sulla on alkanut menkät ja sun on pakko äkkiä ostaa joku sidepaketti, niin voi vitsi miten noloa se on. Seuraavaksi Soikku toteaa, että on olemassa menkkakipuja. Tosi moni joutuu kärsimään pahoista tai tosi pahoista menkkakipuista. Menkoista kertomisen ei pitäisi olla vaikeata, koska sen ei pitäisi olla vaikeata, sen pitäisi olla tosi helppoa ja luonnollista. Videon lopussa Soikku toistaa uudelleen, ettei menkoista puhumisessa ole mitään väärää tai mitään noloa. Tähän päättyy argumentointianalyysimme ja kaikki resurssimme meni tämän argumentointianalyysin tuottamiseen, joten muille uutisille ei ollut valitettavasti tilaa. Resursseja kuitenkin tähän loppuun antaa viikon asiantuntijamme lausunto. Kohudiettitohtorimme Mikael Kosola tarkentaa aiemmin antamansa lausuntoa siitä, miten ei ole käyttänyt rasvaa sitten vuoden 2007. Silloin, kun mä sanoin siitä, että mä en oo syönyt rasvaa 2007 jälkeen, niin se olisi pitänyt sanoa sillai, että olen vähentänyt rasvan käyttöä vuoden 2007 jälkeen, että en enää käytä leivän päällä ollenkaan. Ainoastaan missä käytän, mistä rasvaa tulee näistä pitsoista ja kaikista kanaruuista, kanasta, kaikista tällaisista ruuista, missä on rasvaa, niin sieltä se rasva tulee. Jos mä syön pelkkää salaattia, niin siitä ei tule rasvaa ollenkaan. Näin. Ei muuta kuin herkuttelemaan. Kyllä nyt lähtee krapula pois. Näin. Ja tähän päättyy Tube-uutiset tältä illalta. Juhana Korkki, me pyydettiin sulta argumentointianalyysi, mutta tässä ei ollut erityisen positiivisessa valossa nämä Soikun argumentaatiot. Et kun mähän puhuin siitä, että meidän pitäisi olla vähän tämmöinen iloiset tube-uutiset, jos vähän niin kuin esitellään tälleen hauskasti vähän niin kuin näitä tube-juttuja ja sitten ollaan silleen positiivisia ja niin edespäin. Niin tässä on vähän silleen, että sä et löytänyt yhtään mitään substanssia Soikun videosta. Okei. Joo, me pitäisi tehdä niinku tosta mentaalisavukkeesta seuraavaksi, että niin sä oot sit, joo, siitkä ei saa yhtään mitään. Ehkä me ei sitten tehdä mitään argumentointianalyysiä, siis joo, ei, näin se ei oo yhtään mitään, joo.
Ymmärrän hyvin. Joo. Vittu saatana. No, ei se mitään. Kiitoksia palveluista ne saatanasti.